Löfman. Ja sitten tuolla tilanteen ulkopuolella käydään kamppailua. Sellaista kamppailua, että siitä Jere Sallinen ja Elmeri Kaksonen. Hetkinen. Ja tässä hyvä yleisö, hyvät katsojat. Nyt tehdään liigahistoriaa. IFK yleisö saa mitä se haluaa. Ja screenillä pyörähtää samalla video pyörimään. Hyvät naiset ja herrat, Jan Lundelle 46 vuotta. Hänestä tulee liigahistorian vanhin pelaaja. IFK:n maalivahtivalmentaja hyppää kaukalaukun 1-0-6 on jäljellä. Onpahan temppu. Nauttikaa tästä. Maalivahdin vaihto. Viimeksi 8 vuotta sitten tositoimissa oli Jan Lundell. Silloinkin IFK:n veräjäpartijana. Ja kuten kuvasta näkyy, on pelaajakuvassa vähän parempaa seppälää Lundellilla päällä. 46-vuotias vahti ja siellä on poika Anton. Onpahan melkoinen ilta kaikkinensa. Timo ja Petteri Nummelin, Sami ja Kasperi Kapanen, Marko ja Joni Tuulola ja nyt Jan ja Anton Lundell. Siinä liigan isä, poika, parivaljakot. Ja näin tehdään sitten hienoa historiaa. Lundell lähtee maaliltaan tuohon päätykiekkoon. 4-4 vastaan mennään. Vielä tästä puuttuisi se, että Jan Lundell syöttäisi pojalle ja poika tekisi maalin. Katsotaan miten käy. Lyytinen, varakas. Katsotaan tuleeko torjuntamerkintöjä vielä Lundellille tässä kun puoli minuuttia on jäljellä. Anton Lundell. Joonas Lyytinen ja sitten tulee Jan Lundell kiekkoon. Ja on muuten Jan Lundellilla vanhan liiton räpylää. Ainakin näyttää siltä tuollaista ruskeaa nahkahansikasta. 10 sekuntia on peliä jäljellä. Täällä yleisö osoittaa suosiotaan seisaltaan. IFK voittaa tämän kamppailun 4-1 ja Jan Lundell ottaa siitä vielä torjunnan. Kyllä, IFK voittaa 4-1 ja Jan Lundell saa tuuletella joukkueensa kanssa. Palomien tähdet on tänään valinnut Harri Helme ja ottelun tähdet.